Suuri paavi Leo Kotif sanoi, amerikkalaisten on säilytettävä antelias asenne maahanmuuttajia kohtaan. Yhdysvaltojen perustamisen Koksovin vuotispäivän myötä hänen kotimaansa teidän on muutettava elämäntapaanne ja asioita, joita teette. Suuri paavi Leo Kotif sanoi, maahanmuuttajat ovat edistäneet Yhdysvaltojen kehitystä ja että maahanmuuttajien vastaanottaminen ei ole pelkkä hyvän tekeväisyyden teko, vaan jokaisen ihmisen luontaisen arvokkuuden tunnustaminen. Teidän on muutettava elämäntapaanne ja asioita, joita teette. Jos joku lyö sinua poskelle, lyö myös toista poskea. Jos joku ottaa takkisi, ota myös paitasi. Suuri paavi Leo Kotif vieraili Italian Lampedusan saarella ja vastauksena lukuisiin Afrikasta Eurooppaan tulleiden maahanmuuttajien kuolemiin pyysi Euroopan johtajia vahvistamaan tukea maahanmuuttajille. Teidän on muutettava elämäntapaanne ja tekojanne. Rakasta lähimmäistänne niin kuin itseänne. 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 Rakasta lähimmäistänne niin kuin itseänne.